Kun ei tiedä, mitä lakiblogit on, niin ne on tämmösiä blokkeja, mitä me laitetaan maahan, ja kun sä lyöt, sieltä tulee ihan satunnainen tavara, esim. Timanttiviatka. Me avataan kummatkin 32 lakiblokkia, ja kun me ollaan avattu nämä lakiblogit, kummatkin saa craftata taisteluvälineet, ja kun me ollaan craftattu taisteluvälineet, niin me otetaan 1v1 battle, ja voittaja on se kumpi jää henkiin. Kyllä. Eli hyvin yksinkertainen pelimuoto, kaikki tykkää tästä, mä tykkään tästä. Mä oon tuurista kiinni, tai ei oo niinkään siitä, että on se hyvä. Vaan se on tuurista kiinni ja mä otan noin tavarat. Onko meillä mitään muita sääntöjä? Kaikki mitä saa, niin saa käyttää ja... Kaikki mitä saa, niin saa käyttää. Meillä on joskus on sääntöjä, ettei saa käyttää jotain semmosia OP-juttuja. Mulla näkyy, että juoksu näppäin väärässä. Ja tosiaan meitsin kuva näkyy täällä sitten, niin... Minä on kukki siellä. Näkyy meitsi. Voitte katsoa, kun mä oon ihan... Kun mä vaan hyräilen kaikki täällä, kun menee aivan pieleen kaikki. Joo, ei mulla ei oo mitään hätää, ja, hei tosi, täällä on jo. Ai mä voin katsoa, niin mä voin katsoa sun näytös tässä. Tämähän on ihan ultimaattista. Mut älä kato. Oh. Apua. Mr. Pig, auta mua. Mä en tiedä, mulla menee ihan hyvin, että tota... Toi sun ite, mitä ei ehkä vielä näytä semmoselle, että sä pärjäisit sitä vastaan. Hei, kuule. No ei näytä tilanne tällä hetkellä siltä vielä ainakaan. Katsotaan, kun menee tämän avaamaan näitä, että tota... Hänellä en tee mitään. Hänelläkään en tee mitään, miten? No niin. Oi niin, meillä on Chief Inventory, mun tavarat meni! Ei mitään hei, sä pärjäilet niillä. Ei mä kuitenkaan mitään erikoista ollut niin. Ei! Hei! Kame, Venä, pistetään tuolla vielä, että sulla pysyy inventori. Tavarat! Kame! Mä huijaan vähän nyt. Mä pistin päälle, nyt sun tavarat pysyy jos tai kun sä olet vielä uudestaan. Mä vähän huijaan, mä otan itselleen muutaman blokin lisää. Sovitaan, mä avasin muutaman blokin, niin mä saan ottaa... Mä avasin muutaman blokin, niin mä otan 26. Se on ihan hyvä. Vähän hyvä. Ja pitäisikö ottaa crafting? Ota mielellä. Mä oon avannut ehkä 3 blokkia, mulla on stäkki timantteja, mutta tota... Mä otan vielä ton pikkaksen tästä uudestaan. Tää nyt ei mennyt ihan nappiin. Sitten laitetaan... Noniin! Let's go! Jatketaan tätä nyt, kun elämä taas hymyilee, mulla on tavaraa jonkun verran. Mä voin ennakoida tästä pientä farssia sulle. Se voi olla hyvä. Oi! Kattokaa, tää on muuten hyvä. Tämmönen kaivo. Tämähän on siis paras itemi, mitä voi tulla. Oi! Ja sieltä tulee... Joo. Sä pääsit vähän lähemmäs siitä, missä mä oon jo, niin tota... Aha. Vähän lähemmäs. Vähän lähemmäs. Mä luulen, että mä pääsen enemmän kuin sä. Niin kuin enemmän on mulla. Mulla on muuten autojump päällä oikeesti. Mulla on kaikki automat. Mä oon ihan amatööri tässä pelissä. Mä oon korostunut What? Oikeesti. Mitä muuta mä en tarvi täällä, kun hyvät taistelut. Nois. Välineet vie ja sit mä oon valmis voittamaan sut. Älä kato. Siis mä oon saanut noin jo. Sä oot niinku jäljessä. Älä kato. Kyllä mä en nyt vaan kato. Älä kato. En mä nyt voi olla. Älä kato ruutuun. Ai. No. Älä kato ruutuun. Älä kato mun ruutuun. Oi, mikä toi on? Mikä se on? Tuo ongelma. No. Mones toi oli jo? Kahden. Toinen vai kolmas? Se oli... Joo. Ensimmäinen. Mä oon sitä, että se oli ensimmäinen. Joo, mä veikkaan, että sun ei nyt kannata niin odottaa itse sit liikoja. Ei varmaan joo. Ootko sä saanut mitään hyvää? Oi. En mä paljasta mun solasta taktiin. Älä kato parempaan alas. Ei. Kato. Sä kuolit. Jätit sä mulle kultaa? Oi! Näköjään. Mä en tiedä, onko tää sun kultablokki, että mä nappaan nää tästä, kun mä en tässä pannin vieressä. Okei. Joo, noin. Kiitos. Ei mitään, ole hyvä. Mua vähän aivastuttaa, mä en tiedä, koska mä... Miks sä oot tulos mun puolelle? Väärä puoli. Aivastaa. En mä aivasta. No, niin. Mä olin valmiin muuten mun mikin. En aivasta. Hei, mene toiselle puolelle. Sä oot mun puolelle. Mä tuun viemään sun itemit. Älä nyt! Oi! Hei, tukko! Noni. No, ei jos pitänyt tulla hakea sun itemit. Apua. No, niin. Täällä on apua. Info.apua tarvitsen. Info. Onko tässä limet sun jäljellä vai? Ei oo. No, ei varmaan. Info.kyselet. No, mä tuon nää... Info.kyselet, missä on limet menossa. No, joo, mä tuon sen nää lapsukaiset sinne. Älä nyt tuo tänne. Älä nyt tuo tänne. Joo.
Oi, kato! Oota, mä venän, älä vie heitä. No niin, nyt voi heittää. Joo, okei, sori! Oi! Älä tuu tänne päin, voi olla. Ja siihen, kato. Siinä sitä slime on. Ei tästä tullut mitään. Hei, kato. Joo, mun ei ehkä kannata mitään alkoa päätös tulla siitä, että jää slimeä. Au, au, au. Ai! Me omaan niskaan vielä. Miks tää on näin hulluja? Anto sun ekko, anto sun ekko. Kiitos. Hei, hei. Jätkä. Jätkä. Mut sä paikalla. Ei mä haluu pysyä paikalla. Älä nyt mitään. Oi. No ite mit voit ottaa jo paljon. En mä, tiiäks, en mä tarvi. Saanko mä sen sun? Jaha. Paljon on vielä jäljellä nyt porkkeja? Mulla on 7 porkkiä, paljon sulla? 11. 11, oho. Oho. Oi, ai, ai. Nyt on sen lisää lakiporkkeja. Mitäs no, tota? Niin. Mitäs äijä myy? Oho, ei, oi, ai. Kattokaapa. Noin. Mä niin noin. Toivon, et sulle mitään ylivoimaisia. Ei kai toi se mun villageri. En mä tiedä mistä sä puhut. Mä en tiedä mistä sä puhut tällä hetkellä. Tota. Mulla on se villageri jossain, mä en muista mihin mä oon jättänyt sen. Oh no. Pahakani tuli. Pahakani. No niin. Ei näitä kaneja pääse. Miks täällä niitä lepakoitakin? Siis mikä eläintarha tästä on tullut? Panislaki. No. Totta kai se piti koittaa nyt se. Tiedäks, toinen on laki, toinen ei, mutta sit sä avaat ekana sen lakin ja totta kai se on pakko.